Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. Se olisi Juha joulukuu. Mä tietenkin huomasin sen kyllä tästä sun ulkoasusta, että jotain tällaista mahdollisesti on tapahtumassa. No ei tää sunkaan ulkoasu nyt ihan tavanomainen ole, mitä näillä videoilla on nähty, mutta IoTechin tekniikka joulukalenteri vuosimallia 2023, 24 luukkua, 24 tuoteesittelyä, 24 arvontaa teille katsojille. Joten, eiköhän pistetä homma käyntiin. Ensimmäisen joulukuun päivän tuote. Se olisi. Terveisiä nahkatakki mieheltä. Oho. Kiitos MSI. GeForce RTX 4070. Ei ole mikään edes hinnaston alapään kortti. No ei ole todellakaan. Pitäisiköhän meidän pistää tätä vähän avaateen ja näyttää se teille katsojille ennen kuin tulee arvontaan osallistumisohjeet, jotka löytyy videon lopusta. Tällä on varmaan mukava pelailla uutuuspelejä. Voisin kuvitella, eikö se ole niin kuin tuonne 440p-hommiin käytännössä? Kyllä, kortti sinne sopiva. Ja katsotaanko nopeasti paketti. Täällä on TorxFan 4.0, CorePipe Heatpipe-systeemiä ja Copper Baseplateia. Ja joo, mainitaanko ensin, mikä malli kyseessä on? Eikö sä maininnut sen äsken? No se on MSI:n Ventus 3X. Sä oot niin innoissaan ja tuolla menossa speksejä luettelemaan, että unohtuu tämmöiset oleelliset. 4070. Joo, kyllä se sanottiin jo. Elikkä, mitäs täältä löytyy? Pussukat. Toivottavasti se kortti, ettei tyhjä paketti. Tää on Juha, tiedätkö, tää on semmonen kova paketti. Ei, tää on nyt sellainen. Tää on kova paketti. Heti ekana päivänä. Jeps. Elikkä, tämmönen. 3 tuuletinta. 2 korttipaikkaa, eli menee vähän ahtaampaankin rakoon. Mm, ei tarvi ihan isointa koteloa olla näyttiksen takia. Joo, täällä on muuten perinteinen 8-pinninen PC Express lisävirtaliitin, eli ei mennä vielä sillä uudella ATX 3.0 standardin liittimellä. Eli myöskään ei tarvi lähteä poveria heti päivittää, jos sattuu onni tässä arvonnassa osumaan kohdalle. Ei, eikä tarvi käyttää sitä adapteriakaan sitten, mikä ei kaikkein kaunein ehkä ole. Mutta se oli semmonen. Mitäs sä anna mun tutkia tätä? No mä ajattelin, että se voisi olla mukavampi, jos et sä siihen. Tällähän muuten ei ole mitään muuta. Tervetuloa vuoteen 2023, eli siellä ei mitään muuta sitten olekaan mukaan. No ei siellä ole muuta kuin, siellä on tämmöiset ohjekirjaset. Tämähän on käytännössä puoliväliin asti, niin kuin nämä nyt yleensä, tai täällä 4070, eikö se ole ihan perusrakenne. Ja tässähän on viirilevyä, vaan tähän niin kuin virtaliittimeen asti. Kyllä. Puoliväliin loppu, tästä on pelkkää jäädytysrivastoa ja täällä on myös tämä läpipuhallus. Mm. mahdollisuus tai tälle viimeiselle tuulettimelle. Kyllä. Ja täyttä pelkkää jäädytysrivastoahan tämä on koko matka tässä päällä sitten tuossa kuorien sisällä. Joo, siellä näyttää vähän lämpöputkea oleva sisällä ja täältä löytyy 1 HDMI ja 3 DisplayPort. Nyt mulla on tiukka kysymys sulle. Oho. Mä toivon, että sä saat vastata tähän, mutta mä en ihan varma osaaksää. En mä. Tässä RGB-valoja. Tässä. Nyt näyttää kyllä huolestuttavalta. Eli Juha approved malli. No niin, okei. Kokkoselta tulee 5 pistettä ja multa tulee 4,5. No niin, selvä. Ei muuta kuin semmoista arvontaan osallistuminen ja käytäntö tänä vuonna hieman eri mitä viime vuonna. YouTube tosiaan ei ole millään tavoin osallisena tähän touhuun. Ja videon kuvauksesta löytyy linkki IoTechin dedikoidulle joulukalenterisivulle. Eli klikkaat itse sinne, sieltä löytyy kaikki joulukalenteriluukut ensinnäkin ja se aktiivinen uusin palkinto, arvonta. Enikäynnissä oleva arvonta, mihin voi osallistua. Osallistumislinkki. Eli sieltä IoTechin sivuille ja sieltä löytyy sitten sen päivän linkki. Klikkaat itse sinne. Ja osallistumisaikaan tuttuun tapaan, niin se on aina vuorokausi videon julkaisusta eteenpäin, niin voi osallistua aina sen päivän luukuarvontaa. Kyllä, 24 tuntia aikaa osallistua. Ja ei tarvii muuta kuin antaa sinne. Mun mielestä se on nimi ja sähköpostiosoite. Kerätään ainoastaan sen takia, että saadaan tavoitettua voittaja, koska mitään muuta me ei niillä tiedoilla kyllä tehdä. Kyllä. Ja ei muuta kuin joulukuu käyntiin, hyvää joulun ajan odotusta. Ja seuraavien luukkujen odotusta myöskin, niin. Kun mä tiedän, että kaikki odottaa sitä seuraavaa. Kyllä. Ja jos näistä joulukalentereista tykkäät, niin tilaa ihmeessä meidän kanava. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos MSI:lle ensimmäisen luukun palkinnosta. Kyllä. Kiitos. Huomiseen. Huomiseen, moro. Moro.